Joo. Tästä löytyy sitten Loviisan Kipan save ja akryylimaalit löytyy. Ja tää itse maskotti, mikä tuossa pöydällä on, niin se on kynäteline. Ja sitten siihen kuuluu myöskin lakka. Sen jälkeen kun se on maalattu ja kunnolla pitää kuivua ja lakka on silleen tärkeäkin asia. Sitten löytyy joulupukki, missä on kiva kortti, sellaisia Kipasta. Sitten löytyy pari päivää sitten on tehty 4 kappaletta tämmöistä perusversiota, mutta niistähän tulee niinku tollasia, missä on sitten niinku akryyli. Siis tarkoitin laminaatti. Sitten meillä oli hauska tapaus, oli toi persimon oli 2 € kilohinta, niin niitä sai sitten 4 € 2 kiloa, eli ne oli aika kiva löytää.